Pelikans TV jatkuu kiihkeänä, niin kuin aina tapoihin kuuluu, ja nyt täällä on tällainen erikoiskattaus hetken aikaa Pelikanssin markkinointijohtaja Tomi-Pekka Kolu ja sitten Pelikans Ravintoloiden Oy-toimitusjohtaja Lauri Pöyhönen ovat paikalla. Tervetuloa! Kiitos. No niin, Tomppa, lähdetään liikkeelle siitä, että Pelikans on viime vuosina aika mallikkaasti kehittänyt ottelutapahtumaa, niin mitäs uutta tälle kaudelle on vielä luvassa? Nythän on jo jotain nähty, mutta mitä on luvassa? Joo, niin nyt on ollut kaverimatsia ja nyt viime matsi sitten oli tämä Oktoberfest, mistä meillä on aika hyvätkin kokemukset. On, ja ainakin niissä tuntuu, että onnistuttiin jo hyvin. Ja lisää on sitten tulossa vielä erilaisiakin teemoja. Että meillä on vähän opiskelijoita ja naisia kosiskellaan ja koitetaan saada sellaisia ryhmiä, mitkä sitten ehkä on ollut vähän vähemmässä määrin mennyt viime aikoina. Niin koitetaan sitten niiden nuppimäärää lisätä siihen otteluun. Sä oot, Lauri, aloittanut tässä omassa toiminnassa nyt vasta muutamia kuukausia sitten oikeastaan kunnolla, niin mitäs uutta sä nyt aiot tuoda tähän Pelikanssin ravintolatoimintaan ja toisaalta myöskin koko hallin käyttämiseen? No, uuttahan tuodaan pikkuhiljaa pala kerrallaan koko ajan lisää. Tuossa nyt yhdisteltiin, niin kuin Tomppa mainitsi Oktoberfestissä, niin teema oli hyvä, mutta teemassa pitää olla aina ruokaa, siellä pitää ohjelmaa, siellä pitää olla tapahtumaa. Se on aika iso paketti, mitä tuonne ollaan nyt tuomassa koko ajan. Ehkä isoimpana on se, että meillä on myös halli, mikä on koko ajan niin kuin myös tyhjillään otteluaikojen ulkopuolella. Tai ei sanota nyt ihan kokonaan, työlukku oli 3.30, nyt taidetaan olla 3.25, mitä on päiviä täyttämättä. Eli meillä on valtavan hyvät tilat yrityksille ja yhteisölle järjestää myös otteluaikojen ulkopuolella. Onko teillä rohkeutta tehdä niin kuin tämmöisiä uusia aluevaltauksia? No, rohkeutta löytyy varmasti. Onko ideoita? Ja ideoitakin löytyy. Niitäkin löytyy valtavasti. Itse asiassa niitä ruvetaan niputtelemaan hyvin, hyvin nopealla syklillä ja ruvetaan tekemään hommaa eteenpäin. No, annas vähän osviittaa siitä, että mitä se voisi olla, mitä uutta te voisitte tuoda sellaista, mistä ihmiset ja yritykset kiinnostuisivat. No, lähdetään nyt ensimmäisenä vaikka helmikuusta, että meillä on yksi vahvistunut hyvä konsertti. Siellä on jäähalli täynnä, sinne tulee Tsiikki keikalle. Ehkä jäähalli täyttäviä ei pystytä nyt ihan valtavaa määrää toteuttaa tässä kaupungissa, mutta jotain pienempää. Että saatetaan jopa hypätä tuonne konserttipuolellekin jonkun verran. Onko se, Tomppa, niin tänä päivänä, että nykyihminen ja nykykuluttaja niin kaipaa myös tätä oheisohjelmaa? Niin, no kyllä sehän tuli meidän viime vuoden tutkimustenkin perusteella, niin porukka niin kuin haluaa sitä ja toivoo sitä. Ja me tietysti pyritään vastaamaan siihen huutoon, mitä toiveita meille on esitetty, niin tehdään ainakin, saadaan sieltä ainakin sitten ne eskyysit pois, että olisi joku syy, miksi ei tulla peliä. No, mitäs se on lähtenyt pyörimään tämä teidän klubi? Siellä on esiintyjiä, siellä on tapahtumia, siellä on pelijälkeistä analyysiä. Onko tämä toiminut hyvin? On. Hyvät fiilikset sen suhteen, mitä siinä on ollut nyt viime matsin jälkeenkin, niin siellä oli pitkän aikaa pelin jälkeen niin hyvä sellainen kapakka tunnelma ja porukka viihtyi. Ja mä näkisin, että on ollut aika onnistunut juttu. Ihmiset kaipaa tuolla hallilla palveluja, ja sä kun vastaat nyt tästä Pelikanssin ravintolatoiminnasta, niin toimiiko palvelut tällä hetkellä niin kuin nykypäivänä otteluissa pitää? No, toimija ei toimi. Sanotaan näin, että meillä on ruokatuote on ihan ok, siinä on jonkun verran hiomista, pikaruoan osalta varsinkin. Et siellä meillä on enemmänkin töitä. Me ollaan aika kiinnostava ruokagenressä, että tämä street food on tällä hetkellä se, mikä on niin kuin iso juttu. No, sitähän toi homma kuitenkin on. Lähdetään ihan tietoisesti tuunaamaan asioita eteenpäin. Ollaan otettu tämmöinen kiinnostava lahtelainen street food -konsepti kuin esimerkiksi lihamuki omaksi työkaluksemme. Lanseerattiin sitä vähän hallilla uudestaan tuossa muutama peli sitten. Nyt tehdään vielä pikkuinen twisti asiaan lisää, tehdään niin kuin kastikkeet uusiksi koko hommaa ja lähdetään tehdään hommaa niin kuin hyvin. Entäs tämä tämmöinen perusjonottaminen, mikä ei kuulu suomalaiseen kulttuuriin, niin koska siitä päästään hallissa eroon? No, jonottamisesta et varmaan pääse koskaan eroon. Tietynlaisilla toimenpiteillä, rakenteellisilla muutoksilla me pystytään sitä kyllä pienentämään huomattavasti. Se on niin kuin tällainen ihan kärkihanke, sanotaanko näin, tässä hyvin lähiaikoina kanssa. Onko tässä Tomppa ideana nimenomaan se, että te toimitte siis yhteistyössä nyt tässä, että te koetatte näitä tapahtumia kehittää, palveluja kehittää, näinkö se menee? Joo, hyvinkin vahvasti tehdään yhteistyötä nimenomaan Laten kanssa, ja meidän koko niin kuin markkinointitiimi ja kaikki niin tehdään niin kuin Laten kanssa hyvin, hyvin tiivistä yhteistyötä. Tuohon on pakko tarttua, että tietysti se jono on niin kuin ihan sellainen positiivinen ongelma. Mä näkisin sen ihan hyvänä asiaa, että siellä vähän jonojakin on. Se tarkoittaa sitä, että siellä on hallis porukkaa siellä. Niin, teillä on siis tämmöinen vanha neuvostomeininki, että lyödään jono minne tahansa, niin jengi tulee joka tapauksessa jonoon, koska ne olettaa, että kyllä, siellä on saatavana jotain. Kyllä.
sinne muutkin menee sitten. No niin, näinhän se menee. Kiitoksia Bileet käynnistä ja ei muuta kuin jonot pois ja toimintaa hallille, eikö niin? Kiitos. Kiitos.